Hei ja tervetuloa seuraamaan Suomen mestaruuskisoja ratagolfin saralla tänne aurinkoiseen Taivanlahteen Helsinkiin. Rata 1, portti. Suurin osa pelaajista yrittää lyödä etukautta, jotkut rohkeat saattavat koittaa pelata kierteellä takavallista. Juuso näyttää lyömän etukautta. Linja näyttää aika kohtaansa hyvältä. Nyt aivan ei mennyt sisään, mutta Vähän kova lyönti taisi olla. aavistuksen. Hyvin lähellä, mutta ei. Putti varmasti sisään. Greeneiltä harvemmin tällä tasolla missataan. Vuorossa Lönngren näyttää myös hyvältä, kunnes minne tuo pallo on oikein menossa. Siitä varmasti myös putti sisään. Sitten vuorossa Silman johtaa tällä hetkellä yli 10 lyönnillä, joten ei suurta hätää. Hieman jännittynyt osui portin kantaa, mutta läpi kuitenkin. Silman yritti siitä takakautta ja kierteellä sisään. Kyllä, rohkeasti. Henken putti varmasti sisään niin kuin muutkin tässä näin. Sitten rata 2, saksalainen. Suurin osa pelaajista lyö hieman nopeammalla pallolla oikean vallin kautta ja suoraan edestä sisään. Tässä Juuso näyttää ensin esimerkkiä sieltä, hyvän näköinen osuma, vauhti aivan hyvin. Osui kohdalleen tämä lyönti. Ja pallo ensimmäiselle kuppiin. Vuorossa Lönngren. Vähän näyttää vähän kovemmalta, mutta osuu täysin keskelle. Keskeltä tavaraa. Kyllä, ja varmasti sisään. Viimeisenä vuorossa Silman. Tai vähän ujon puoleinen näyttää olevan ja ei aivan jaksa tässä nyt. Vuorossa tulee nyt paikkoyritys. Tuolla on punainen linja, mikä yli tässä pitää jatkaa. Sama yritys periaatteessa oikean vallin kautta. Katsotaan mitä hän onnistuu ensin tässä toisessa lyönnissä. Sieltä vähän ihan hyvän näköinen, mutta kiertää juuri kupin. Taisi olla vähän liian pitkä osuma vallista. Tai hieman kova. Jompikumpi. Pieni virhe kuitenkin. Kolmas lyönti näyttää vähän paremmalta ja se me uppoaa sisään. Ja kivaa kolinaa. Ja sitten rata 3, hevosen kenkä. Tässäkin pelataan hieman nopeammalla pallolla. Tarkoitus lyödä jommankumman vallin kautta tuonne kaareen, josta se kimpoaa sitten kuppiin. Ensin Saaberi, hän pelaa vasemman laidan kautta. Täältä hyvän näköinen osuma aika keskelle ja helposti sisään ensimmäisellä. Soittelen. Sitten vuorossa Lönngren. Hän näyttää pelaavan oikean vallin kautta. Sieltä vähän jonkin verran aikaan osuma valliin, niin pallo kimposi liikaa tässä tapauksessa. Katsotaan onnistuuko hän korjaamaan seuraavalla lyönnillä. Vähän pidemmälle tällä kertaa ja hyvällä vauhdilla oikein nätti lyönti toisella. Ja sinne uppoaa. Viimeinen Silman, hän pelaa selkeästi vasemman vallin kautta. Ihan hyvän näköinen osuma ja hyvä sieltä takaa kimpoaa sisään nätisti. Sitten vuorossa rata 4, tuplaportti. Tässäkin on suurin osa lyö etukautta. Mahdollisuus on lyödä myös kierteellä takaa vasemmalta tai oikealta kupinoihin. Sauber lähtee yrittämään se etestä selvästi. Ihan hyvän näköinen linja. Vähän taittaa liikaa ja ei aivan mene kuppiin. Näkee varma putti sisään. Ja mainittakoon, että Sauber on tällä hetkellä vain pisteen tai lyönnin perässä Lönngreniä, joka lyö tässä nyt vuorostaan kovaa. Hän yrittää takaa, aivan ei mennyt kupin yli, vaan nappasi osuman kuppiin ja meni yli radasta. Tästä ei ole nykyään tule rangaistuslyöntiä. Emme elä enää 80-luvulla. Ja siitä varmasti 2 korttiin. Silman lyö myöskin nyt edestä. Katsotaan mihin suuntaan. Aika lähelle, mutta ei aivan. Onko sittenkin haku takakautta? Niin, tämä on itse asiassa hyvä kysymys. Jompikumpi. Ehkä oli 2 suunnan yritys, eli joko edestä tai takaa. Sitten rata 5, näköharha.
paljon esteitä. Ensimmäisestä pitää päästä läpi. Jotkut lyö edestä, suurin osa yrittää kuitenkin kiertellä takaa ja vasemmalta nimenomaan ohi, kuvassa oikealta. Ja vuorossa Salberg, hän pyrkii lyömään tuohon linjaan, johon olisi tarvittu ehkä hieman kierrettä, eli raitin puolen hukkia, jolloin pallo olisi pompannut tästä kokokulmasta vasemmalle. Mutta kakkonen täällä kohtalaisen vaikealla radalla on oikein hyvä. Löngren yrittää leftin hukkia selkeästi, mutta ei aivan pääse läpi. Yritys oli siis kupin vasemmalta ohi ja pomppu oikealle siitä sen kierteen avulla. Vaikeaan paikkaan joutuu nyt Löngren saada kakkonen. Mutta tämä onnistuu erittäin hyvin. Varmasti. Täydellinen paikka. Todella hyvä pelastus Löngreniltä. Silmanin yritys on oikealta ohi ja leftin puolen slicella sisään, eli pieni, What a shot. Kuten näitte. Siinä oli se pieni kierre. Vaikka pallo oli menossa oikealle, kierre puri ja pallo päädystä kimposi vasemmalle kohti kuppia ja meni sisään. Sitten vuorossa keskikukkula, eli vain keskeltä suoraan kohti kuppia. Jos missaat, pelaat toiselta puolelta. Salberg ensimmäisenä. Hyvän näköinen lyönti aivan keskellä, ei mitään ongelmaa tässä. Ja ihakaa tätä maisemaa. Meinasin jättää kaverin roikkumaan, mutta antoi kuitenkin kiven lopulta sieltä. Forssa Löngren, vähän nopeampi lyönti. Ja tämä tarkoittaa sitä, että nyt on hänen pakko upottaa, jotta pysyy tasoissa Salbergin kanssa hopeataistelussa. Ja varma hyvä putti sieltä sisään. Eli nyt Löngren ja Salberg ovat täysin tasoissa hopeasta. Sitten vuorossa Silman. Se ei nyt ihan osunut kohilleen. Hieman ehkä osittain vähän näyttää jännittyneeltä tuo tekeminen. Tietääkö hän itse mikä tilanne on. Toinen yritys jää myös vajaaksi. Näyttää ei nyt ihan tavallista Silmania tässä nyt nähdä. Miltäs tämä kolmas? Joko nyt noudataan pallokupista. Kyllä vaan. Kyllä vaan. Sen jälkeen vuorossa rata 7 vertikaali kulma. Jälleen haetaan vähän nopeampaa palloa valliosuman kautta takakaareen, josta se kimpoaa sitten kohti kuppia. Salberg käyttää tässä oikeaa vallia. Ihan hyvän näköinen osuma sinne. Varmasti lähtee kävelemään. Varmaan ykkösen merkki. Ja eli siellä yleisö jo. Hurraa. Kyllä. Löngren näyttää samanlaiselta linjalta ja kyllä myöskin sinne varmasti sinne sisään. Sitten vuoro on Silman. Myöskin näyttää hakevan oikean vallin kautta. Myöskin aika samaan kohtaan osuma vallissa ja varmasti sisään. Eleetön lyö. Sen jälkeen vuorossa rata 8 avosilta. Tässä lyödään vähän hitaammilla palloilla. Pyrkimys saada tuon sillassa olevaan reikään pallo. Ensimmäinen Salberg. Tässä tosiaan ei ole mitään ansattua lyöntijärjestystä, vaan kierroskohtaisesti vaan pelaat lyömässä siinä lyöntijärjestyksessä, missä ovat olleet koko viime kierroksen jälkeen. Tässä Löngren ja Salberg molemmat laittavat pallon helposti sisään. Vuoren varmasti. Kyllä. Ja eleettömästi. Sen jälkeen vuorossa Silman, joka vähän näyttää livahtaa vasemmalle, mutta kestää hyvin. Juuri menee sinne sisään. Sen jälkeen vuorossa Kulma. Tavoite on lyödä kulmaan luonnollisesti, jonka jälkeen pallo osuu tonne tässä kuvassa vasemmalla olevaan laitaan ja siitä kimpoaa sisään, jos kimpoaa. Salberg näyttää kohtalaisen hyvältä, mutta mikä epäonni. 180 asteen raapaisu ja jäi kuitenkin greenille onnekkaasti, että ei ihan hirveän pitkää puttia tästä tullut. Taisi olla vähän kovat oikein, että ei kestänyt kuppiin. Ehkä. Sen jälkeen vuorolla on Löngren. Värin perusteella näyttää aika samanlaista pallolta. Osuma kulmaan. Ihan kohtalaisen näköinen, mutta ei nyt tällä kertaa ei ollut edes kuppiin, mutta jäi vähän laahaamaan.
Kyllä, syytä tälle. Näin voi käydä välillä. Putti varmasti sitä sisään. Ja tämän jälkeen vuoro on Silman. Ja tiedän faktan perusteella, että Silman yrittää vähän erilaista kuin kaikki muut. Hän yrittää ensin oikeaan valliin ja sitten kulmaan ja taas tuohon vasempaan kuvassa näkymään valliin. Vähän nopeammalla pallolla. Se on mennyt joka kerta ennen tätä lyöntiä, mutta meneekö se nytkin? Se jää nähtäväksi. Pitkä keskittyminen. Kyllä, harvinaisen pitkä. Osuma oikeaan valliin. Osuma näyttää sinne. hyvältä. Meneekö se jälleen sisään? Ei. Hieman aavistuksen livahtaa oikealta ohi. Ja kyseessä tulee olemaan siis ensimmäinen kakkonen tällä radalla Silmanilla. Otetaan se. Kyllä. Sitten rata numero 10, Mölbergin kehto. Pelaajan tavoite on saada se tuonne metallikouruun ja pallo jäämään sinne. Eli jos pallo menee yli, se tulee tuolta oikealta palautuksena takaisin. Ensi vuorossa Saaberi. Ainakin aukkoon osuu ja vauhti oikein hyvä. Mahtava lyönti sieltä. Keskeltä tavaraa. Nyt on Petelä kova paikka. Kyllä, Löngren pakko piikata, jos aikoo pysyä Salberin tahdissa. Ja pistää. Kyllä. On se kova. Sen jälkeen Silman eroa takana tuleviin on jonkin verran. Mutta taisi olla hieman vasemmalle kolahtaa. Vähän parempaa suorittamista tarvittaisiin. Nyt on vähän suorempi ja hyvä vauhti. Pystyy paikkaan. Parempi suoritus. Ja sieltä kivet vielä. Yleisön joukosta. Sankan yleisön joukosta. Sen jälkeen vuorossa rata 11 avoputki. Pelaajat yrittävät joko edestä jälleen suurin osa tai takaa kierteellä. Salber lähtee selkeästi yrittämään edestä. Ja onnistuu tässä. Sinne uppoaa. Kuvakulmasta näkyisi, että tässä ei olisi hirveä ylämäkeä, mutta jonkinmoinen ylämäki siinä on. Eli jos pelaa koputtaa, niin hän joutuu aloittamaan alusta. Sitten Löngren lyö selkeästi vähän kovempaa takaa kierteellä. Ja kyllä. Aivan keskelle. No ehkä aivan keskelle, mutta riittävän, että pallo putosi kuppiin. Ja peli on edelleen tasan Salberin ja Löngrenin välillä. Sitten vuorossa Silman. Mitä lieneekään hän yrittää. Hieman pidempi keskittyminen tällä kertaa. Vähän epävarman näköinen lyönti, joka meni ohi, mutta kakkonen on kohtalainen tulos tässä näin. Varma kakkonen. Edelleen takana tuleviin on melkein 10 lyönnin ero. Sen jälkeen vuorossa kehto. Ainoa tavoite on päästä näiden esteiden välistä ja että pallo jää tuonne tässä kuvassa näkymään pieneen ammeeseen. Salber suorittaa tämän erittäin varmasti ja nopeasti tuloksena 1. Sen jälkeen vuorossa Löngren pitämään pelin tasana Salberin kanssa ja aivan keskellä. Ei ongelmia tässä. Sen jälkeen vuorossa Silman. Jo hieman eri pisteistä on 2 edellistä. Ja se ei reilusti puissa. Kyllä, se ei ollut hirveän lähellä se ensimmäinen yritys sen. Hieman parempi toinen, joka oli aivan keskellä. Meillä se oli jopa hieman kova, että tuli takaisin, mutta pysyi kuitenkin kehdossa. Sen jälkeen vuorossa sivuluukku. Pelataan hieman nopeammalla pallolla. Äsken nähtyyn aukkoon, josta se menee tuohon kouruun ja sen jälkeen kuppiin tai sitten ei mene. Hieman voi vauhdilla auttaa tässä. Juusolla ensimmäinen hieman kovan näköinen, mutta menee läpi. Menee kuppiin asti. Kyllä. Ja soittaa. Hieman, ei ihan niin tyytyväisen näköinen ollut, mutta aina ykkönen. Löngren perässä. Meinasi nostaa vähän yli. Sieltä pieni, vähän nopeamman pallon pääsi Löngren. Ja nyt tällä kertaa ei onnistunut siinä. Tämä putti, että pysyy vain lyönnin etäisyydellä Salberista. Ja se uppoaa sisään kyllä. Taustalla vahti on Tero. Keskittyy seuraavaan rataan.
Sitten vuorossa Silman. Ihan hyvän näköinen lyönti sieltä. Ja ei aivan uponnut sisään. Siitä varma kakkonen kuitenkin. Siirtyminen seuraavaan rataan. Oliko välinetappio? Niin, ken tietää. Sitten keskiluukku. Tavoite saada tuohon keskelle luukkuun, jonka jälkeen se menee kourua pitkin. Juurikin tätä kourua pitkin greenille. Ja samalla lailla ehkä kuppiin, ehkä ei. Ensin Salberi. Ja kuten tässä näette, noita ohjureita ei ole. Ne eivät kuulu tähän kilpailuminigolfiin. Tämä on yksi kentän vaikeimpia ratoja. Kyllä, ehkä jopa se vaikein. Ensimmäinen virhelyönti Salberille. Kyllä. Sen jälkeen toinen, pystyykö korjaamaan virheen nyt. Näyttää hyvältä. Lähtee jo kävelemään sieltä. Pallo myös. Pallo pomppii ja vyörii ja sinne menee. Ja Kyllä. tuuletukset perään. Tärkeää. Kyllä. Löngrenin tilanne, että ensimmäinen lyönti, jos menee kuppiin, hän tasoittaa pelin. Näyttää hyvältä. Jes, ensimmäinen testi suoritettu ja Kyllä. sinne niin peli Särsitys on alkanut. Kyllä. 4 rataa jäljellä ja Löngrenin ja Salberin välillä tilanne on aivan tasan. Hopeakamppailu on todella kiihkeä. Sitten vuorossa Silman. Siitä vähän ihan hyvän näkö ainakin lähtee. Vähän pienet pomput. Ja menee kuppiin. Monen vaiheen kautta sisään. Ja jopa yllättyneen näköinen noin takaa katsottuna. Sen jälkeen vuorossa laatikot. Tavoite on päästä laatikoiden ohi. Jotkut pelaajat pelaavat jälleen etukautta, se on mahdollista. Ja jotkut kierteellä takakautta. Saaber ensimmäisenä vuorossa lähtee lyömään hieman hiljempaa, eli yritys on selkeästi etukautta. Vähän lähtee liikaa seilaamaan kuvasta oikealle ja ei osu kuppiin. Tämä lyönti on hieman helpompi suorittaa, kun vauhdit eivät ole niin kovia, niin kakkonen on suhteellisen varma. Sen jälkeen Löngren, hän on lyönyt tällä hetkellä melkein kaikkia ratoja kyllä kiertävä takaa, niin kuin nytkin näyttää. Pallo osuu jälleen kuppiin, kuten muutama 10 rataa sitten kävi radalla 4. Putti sisään ja ollaan tasoissa taas. Kyllä. Mahdollisuus oli, mutta tilanne on edelleen tasan. Sen jälkeen vuoron Silman, jonka jos ei suurempia virheitä lopussa tee, niin on mahdollista alkaa varmistamaan Suomen mestaruutta. Sieltä myös lyödään vähän hiljempaa. Hyvän näköinen linja. Kyllä. Vähän vasemman kautta, mutta Aivan oikaisee. keskellä. Anteeksi, oikean kautta kuvakulmasta. Oikaisee. Tyytyväisen näköinen siihen lyöntiinsä. Sen jälkeen rata 16. Maalivahti. Suurin osa pelaajista lyö vasemman vallin kautta hieman nopealla pallolla, jonka jälkeen portin läpi ja edestä sisään. Tässä Salber näyttää nyt todennäköisesti ehkä maaliesimerkkiä. Ja hyvän näköinen osuma siihen palliin. Vähän nostaa liikaa yli. Ja ei osunut ihan kuppi kohdalleen. Mutta kakkonen on kuitenkin ihan siedettävä tulos, jos se ykköstä saa. Sen jälkeen Löngren jälleen ykkösellä eli piikillä mahdollisuus mennä kärkeen tai tässä kamppailussa, mutta samanlainen kuin Salberilla pyörittelee päätään, ei päässyt ottamaan tilaisuudesta vaarin, vaan edelleen jatkavat täysin tasoissa Salberin kanssa. Sen jälkeen vuorossa Silman myöskin lähtee yrittämään vasemman tai kuvasta katsotaan oikean vallin kautta. Vähän samanlaiseen linjaan kuin muilla edellä pelaajilla. Oikeastaan täysin déjà vu-ilmiö tässä, näin kaikki pelaajat puttavat suunnilleen samasta paikasta. Myöskin kaikilla taisi olla punainen pallo, ehkä ei ihan hirveän hyvä tässä näin. Sitten toisviimeinen rata 17, Gentleman. Tavoite saada tatsilla jommalle vasemmalta tai oikealta puolelta kaareen ja putoamaan kaaresta tuohon kouruun, mikä estää pallon tulemasta takaisin. Äärimmäisen vaikea rata.
Kyllä. Yksi radan vaikeimmista myös. Nämä 2 viimeistä ovat melkein vaikeimpia joukossa. Ensin Sauber vasemmalta näyttää hyvältä, lähtee kävelemään. Ja on se. Kyllä, kylmäviireesti. Hieman jopa jättää psyykkisesti Lönngrenin roikkumaan siinä. Vai tuliko sieltä pieni kivi, sitä emme tiedä. Mutta nyt Lönngren pakko laittaa, jos aikoo seurata Sauberia. Nyt on tiukka paikka. Kyllä. Jaksaako tuo? Näyttää melkein. Kyllä. Siltä se näyttikin, että aavistuksen jäi vajaaksi lyönti. Nyt on pakko jo laittaa, jos meinaa mitään toivoa olla hopeamitallista. Vähän samankaltainen lyönti. Kyllä, ja sekin aavistuksen lähtee ja kävelee tuskissaan. Nyt on eroa niin vähintään 2 lyöntiä Sauberiin. Nyt on melkein jo pakko laittaa. Vähän edelleen samanlainen, 3. identtinen lyönti, aavistuksen löysiä, eli hiljaisia. Nyt lyönti on 4. Joko nyt taittuu. Näyttää edelleen vähän samanlaiselta, mutta juuri jaksaa. Marginaalit ovat pienet tässä radassa ja nyt tällä kertaa ne marginaalit eivät olleet Lönngrenin puolella. Sitten vuorossa Silman. Jos tämän laittaa ensimmäisellä tai toisella sisään, niin varmistaa Suomen mestaruuden. Näyttää ihan kohtaiselta ja juuri menee sisään. Sieltä vähän pelasi nopeammalla pallolla kuin 2 edellaolijaa. Sitten viimeinen rata, vaikka kuvassa näkyy 3 reikää, keskimmäinen on vain se, mitä käytetään tässä tapauksessa. Suurin osa pelaajista lyö suoraan, tai sen jälkeen osa pelaa mahdollisesti vasemman tai oikean vallin kautta. Pallon hitaudesta päätellen Sauber lähtee lyömään suoraan kohti aukkoa. Kyseessä on mahdollinen jaettu rataennätys. Kyllä, se on myös totta. 1, 2 tai 3 lyönnillä Sauber ottaa hopeamitalin myös. Sieltä hyvän näköinen lyönti vasemman tolppaa hipoen ja menee sisään. Jaettu rataennätys 25 lyöntiä ja Suomestaruus hopeaa Sauberille. Lönngrenkin myös pallon hitaudesta päätellen lyö suoraan kohti hieman eri paikasta kuin Sauberi. Tämä on tärkeää, että pronssimitali säilyy. Kyllä. Takaukkaat ovat vähän kaukana, mutta kuitenkin tämä on laitettava sisään mielellään vähemmillä lyönnillä kuin isommilla. Ihan vähän vasempaa tolppaa, mutta taittaa lopussa sisään kuitenkin. Siitä Lönngrenille Suomen mestaruus pronssia. Ja siellä kätellään jo. Kyllä. Silman näyttää pelaa hieman nopeamman pallolla, kuten näkyy nyt lyödään vasemman vallin kautta. Ja videokuvaa näkyy jo taustalla. Siitä osuma ja aika keskelle osuu. Ei mitään suurempia tuuletuksia, tiesiköhän itsekään mitä tapahtui. Vähän hämmentyneen oloinen kaveri siellä. Kätteleitä tulee. Kyllä, jopa halaus sieltä. Hän ei itsekään tainnut tietää, että voitti juuri Suomen mestaruuden.